So deja vu, kuka puhuu? Muutettiin Kasarin puolivälis koottu lasta Kivenlahteen. Meininki tie kerrostaloihin Yliksen parhaaseen alueeseen. Skide joka kulmalla, kesät aina rannalla Aliksen ykkösmestoilla. Mut Ysärin alun lama tuhos monien perheet. Tilalle tuli alkoholi ja lääkkeet. Silti nuoril men oli letkeet. Suomi räpin ekat askeleet. Otettiin Ysäriltä teräviä riimejä. Kirjoitettiin ihan vitu pysäkin. Ei ikäviltä kuulostavia poppiräppejä, vaan mikeis oman onneensa seppiä. Musa ei kuunneltu läppäriltä eikä räppärillä ollut bäkkärillä mitä bändäriä. Vaan erilaisten juttujen käyttäjiä, juttujen säätäjiä, oman elämänsä päättäjiä, kaiken maailman hiihtäjiä. Mut aina messissä riittäviä eväitä kohdata elämän tehtäviä. Joskus teitä kivisiä umpikujia jäätäviä. Ysärillä lyötti nämä päät nyt yhteen. Tapahtui kaiken muutakin, mut jätetään se sikseen. Meno oli aito niinku aina siitä holista. Meidän jävät tehti suoraan helvetti tosista. Musa tuli taukoa, kun hommat jääty hamaan. Jengi muutti erilleen ja sitä kautta täällä opitaan. Kun selkärankani koveta, kovaks suorat hommat. Rattokanget siinä lomas, mikä ikinä sitten otinkaan. Rata oli auki vielä 10 vuotta sitten. Katu kaivaa syvät, tarjotti omani pidän aina, eikä siitä enempää. Mitä sitten? Nyt kortit on jaettu, ei tarvita kuin yksi ainoa virhe. Sieltä en usein ostat jotkut vittun paskakierre. Kun Ysäri teki kaikki oli vaan paremmin. Alkoi penttaus, tehtiin räppi, Ysäri boom bappi, monta tracki. Paikkana Kivenlahti, jatku tähän päivään asti. Takas tuntia näytetään, mistä kaikki tää nyt lähti. Tärähti, moni lähti ja näkynyt lainkaan. Tästä otetaan aikaa lähteä lataa onneksi frendit messissä, eikä tarvinnut lähteä vittu jagaamaan. Se on PA Roni 4A2 2026. Tää niinku Valve Union. Räpätä näiden God Deja Vu Reunion. Syntiset gangsterit ja laman loppu. Entiset gangsterit ja kamala hoppu. Ajan taju assistoni PA Roni Kimi. 4A2 keksi parempi nimi. Laifi oliko leffa, nyt se on kuska farssi. 2 aikuista lasta ja vaimo ulos marssi. Sauna aina lauantaina, asuntolaina painaa. Paljon puhuttu huttu, kirjoitettu suttu. Hashtag keskiluokka juttu, niinku rumpalisi biisis in the air tonight. Se on mun tutu. Mister ajan taju Yliksestä. Se on meidän mesta, mistä me tullaan. Ja vieläkin hyvin rullaa niin kuin aina. Luvastunnin turpasauna ja paljon pidempi on sun kauna. Ja niin kuin aina aito tunnistaa aidon. Ja kyse ei ole iästä, eikä ollaanko lännestä tai idästä, vaan sivukujilta, joilla mä hyvin viihdyn ja olen aina viihtynyt. Opittu virheistä harvoista, siksi nautitaan helpoista. Matalalla roikkuvista marjoista, karjoista. Suomi rapin, en tiedä yhtä mitään, vaan pökköä vaan lisää, pesää ja lisää.